Joo, hyvä. Joo, eli kirjaamisesta, tilastoinnista ja tiedonsiirrosta vähän tässä kerron. Niin. Eli esityksen sisältö yleisesti influenssarokotusten kirjaamisesta ja tiedonsiirrosta, mitkä tiedot kirjataan. Ja sitten rokotteesta ja rokottamisesta, miten ei saa kirjata, ja sitten influenssarokotusten tilastoinnista, influenssarokotusten kirjaamisen ja tiedonsiirron varmistamisesta, ja mitä hyötyä influenssarokotusten kirjaamisesta on. Eli influenssarokotusten kirjaaminen on lakisääteistä. Siinä on tehty STM-asetus. Rokottavan taho tulee merkitä influenssarokotukset potilasasiakirjaan, eli rokotusten seurantalomakkeelle tai vastaavaan kohtaan sähköisessä potilastietojärjestelmässä. Ja sitten influenssarokotukset on syytä kirjata tarkasti yhtenäisillä kansallisilla luokituksilla, jotta tiedot siirtyvät ja tallentuvat sitten sekä potilastiedon arkistoon kantapalveluissa että THL:n valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Eli tiedot eivät siirry sitten rokotusrekisteriin, jos rokotuksia toteuttava taho ei ole liittynyt tähän avohilmotiedon siirtoon. Ja sitten rokotukset on syytä kirjata rakenteisesti ja viipymättä. On tärkeää, että influenssarokotustiedot kirjataan rakenteisesti potilastietojärjestelmään. Ja rokotustiedot kirjataan jatkuvan potilaskertomuksen näkymän ennaltaehkäisy preventio-otsikon alle tai suoraan sitten rokotusnäkymälle. Ja kirjaukset tosiaan on syytä tehdä viipymättä, ja tällä vähennetään esimerkiksi riskiä siitä, että sama rokote annetaan vahingossa tarpeettomasti uudestaan. Esimerkki tästä on vaikka kotisairaanhoidon asiakas, niin hänelle on annettu kotisairaanhoidosta rokote, mutta hän siirtyy sitten sairaalaan ja siellä ei näy, että hän on saanut sitä rokotetta, ja rokotetaan siellä uudestaan, kun mitään merkintää rokottamisesta ei näy. Ja sitten, miten tiedot kirjataan, eli influenssarokotevalmisten nimi kirjataan, eli kauppanimi. Ja se löytyy potilastietojärjestelmästä valmiiksi esimerkiksi pudotusvalikosta tai fraaseista, riippuu vähän potilastietojärjestelmästä. Eränumero on tärkeää myös muistaa kirjata, ja se löytyy sitten rokotepahvipakkauksessa kohdasta lot batch tai eräsats. Eränumeron avulla voidaan sitten jälkikäteen tunnistaa, mistä rokote-erä influenssarokote on peräisin. Ja sitten myös influenssarokote tunnistetaan valtakunnallisessa rokotusrekisterissä ensisijaisesti eränumeron perusteella. Ja eränumero on tärkeä myös rokoteturvallisuuden kannalta. Ja sitten mitä rokotteista kirjataan, tai mitä ylipäätänsä kirjataan, eli pistoskohta, mihin rokote on pistetty. Rokotustapa, millä tavalla se on pistetty, rokottajan nimi ja sitten rokoteannosten järjestysnumero. Eli influenssarokotusten kannalta niin sitten ei ole välttämätöntä aina kirjata mitään numero, jos potilastietojärjestelmä ei erikseen vaadi. Mutta muuten, jos potilastietojärjestelmä vaatii jonkun numeron, niin sitten siihen kirjataan numero 1, koska tämä on tämän kauden ensimmäinen ja ainoa annos, mutta sitten lasten kohdalla, alle 9-vuotiaiden lasten kohdalla, niin sitten kirjataan joko ykkönen tai kakkonen, riippuu siitä, monesko annos on kyseessä. Myös rokotteen antopäivä on tärkeä muistaa kirjata. Ja rokotustiedot eivät siirry eteenpäin, jos kirjataan niitä toimistotyönä, avustavana suoritteena tai sitten potilastietojärjestelmän esikatselunäkymässä. Jos näin toimii, niin silloin tiedot ei siirry. Ja sitten
Ja näitä pitää myös muistaa tilastoida, eli tilastoi aina rokotustapahtuma käynniksi potilastietojärjestelmän ohjeiden mukaisesti. Ja sitten pitää myös muistaa tilastoida rokotustapahtuma myös silloin, kun se annetaan esimerkiksi lääkärikäynnin yhteydessä, terveyskeskuksessa tai erikoissairaanhoidossa. Monasti siinä voi sitten jäädä tilastoimatta tai kirjaamatta ylipäätänsä, että siinä on niin paljon muutakin hässäkköä aina. Ja rokotustapahtuman tilastointi on edellytys sille, että rokotus siirtyy valtakunnalliseen rokotusrekisteriin ja että rokotustieto näkyy Kanta-arkistossa. Ja sitten pitää myös muistaa vielä viimeiseksi, että merkitä käynti toteutuneeksi jo. Ja tämä riippuu taas siitä potilastietojärjestelmästä, että jos se vaatii, niin silloin. Ja sitten pitää varmistua myös, että se tieto siirtyy eteenpäin. Ja vuosittain jopa satoja tuhansia influenssarokotuksia, rokoteannoksia jää kadoksiin. Eli meillä ei ole mitään tietoa, minne ne ovat joutuneet. Rokotteet on jaettu kentälle, mutta niistä ei ole tehty asianmukaisia kirjauksia tai tiedot eivät ole siirtyneet rokotusrekisteriin. Ja tällöin jää epäselväksi, että onko ne rokoteannokset annettu jollekin ja mille kohderyhmille vai onko annoksia laitettu hävikkiin. Ja niin kuin Ulpu tässä sanoi, niin tänä vuonna yritetään sitten panostaa tähän, että jokainen annettu annos tulisi kirjattua. Ja jos kuntayhtymä käyttää rokotusohjelman influenssarokotusten toteuttamisessa näitä yksityisiä palveluntarjoajia, kannattaa edellyttää, että yksityinen palveluntarjoaja liittyy tähän ilmoitustietopoimintaan. Ja sitten vältytään tällä tavalla tuplakirjauksista ja viiveistä ja helpottaa myös käyttämättä jääneiden ja hävitettyjen annosten seurantaa ja raportointia. Ja influenssarokotteita ei saisi jakaa sellaisille tahoille, joille ei ole mahdollisuutta kirjata rokotuksia ajantasaisesti potilastietojärjestelmään. Ja tästä pitää aina varmistua ennen kuin jakaa niitä eteenpäin. Ja jos jostain syystä sitten influenssarokotuksia annetaan sellaisen tahon toimesta, joka ei pysty kirjaamaan rokotuksia potilastietojärjestelmään tai ei ole liittynyt avoilmoitiedon siirtoon, niin silloin se on viime kädessä kunnan tai kuntayhtymän velvollisuus huolehtia, että nämä rokotteet kirjataan asianmukaisesti ja että ne siirtyy Kantaan ja rokotusrekisteriin. Ja on hyvä sopia käytännön järjestelystä muun muassa kuka ja mikä taho kirjaa annetut influenssarokotteet. Ja sitten mitä hyötyä sitten kirjauksesta ja tiedonsiirrosta on? Joo, me voidaan seurata rokotteiden kulutusta ja raportoida annettuja annoksia jo kauden aikana ja voidaan tuottaa tietoa rokotuskattavuuksista ja sitten voidaan seurata rokotteiden tehokkuutta ja turvallisuutta ja sitten myös suunnitella kansallista rokotusohjelmaa. Tietoja käytetään rokotteiden jakelun suunnittelussa ja toteuttamisessa ja tietoja käytetään myös STM:n hankintakilpailutuksia suunniteltaessa ja hankintoja tehtäessä. Ja sitten rokotettu näkee myös viivettä oikeat rokotustietonsa Omakannasta ja Kantapalvelujen kautta yksittäisen henkilön rokotustiedot ovat tarvittaessa muiden terveydenhuollon toimijoiden käytettävissä, että voidaan sitten tarkistaa, että onko influenssarokote annettu vai ei. Ja kiitos tästä osuudesta.